Huomenta vaan. Perjantai-aamu. Ja sade on tullut, mitä odotan. No, isä haukkua. Ei. Yöllä tuuliaika tuli. Ole. Eilen tuli naapurinainen, ihan naapurissa on tuohon tommonen auto ja siinä on espanjalainen pariskunta. Ne yöllä vielä 11:30 aikaa molotti tossa ja mä sit overausta huusin, että koet! Molotus vaan koveni hetkeksi ja kyllä ne sit rauhoittuu. Aikamoista. Espanjalaiset on muutenkin semmosia ihmeellistä porukkaa. Ne on omalaatuisia. Fiksu koira hyppäs tuolille, kun huomasi, että maahan on märkä ja kylmä. Onko? Oho, siinä onkin hyvä nukkua. Joo. Katsella vähän. Tylsää, kun sataa vettä. Joo, lisää musiikkia. Mitä jos toi Alppafillen Big in Japan olisikin tänä päivänä tehty? Ja se soisi jossain diskossa, miltä se sitten kuulostais? Crystal bits of snowflakes all around my head in the wind. I had no illusions that I'd ever find a glimpse of summer's heat waves in your eyes. You did what you did to me. Now it's history. I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. Oh, when you're big in Japan.